Ja moni muukin kussi. Ai ja STT tiedottaa, että siellä oli paikalla myös paljon porukkaa Salosta. Ja Ossi ja Kössi haluaa tietää, osataanko Salossa saada muunnoksia. Osataanko? Turo Sevike ei vaan sattumoisin usko, joten nyt on pakko ruveta harjoittelemaan. Me heitämme teille puolipalturia ja te kerrotte meille totuuden porukalla takaisinpäin. Onko selvä? Ei ole selvästikään. Lähdäpä tästä näin liikkeelle, siis sananmuunnos numero 1. Enomiehen palkeet. Enomiehen elkeet. Pakko uskoo. Ukko pasko. Ukko pasko. Vimpan päälle huttua. Vimpan päälle huttua. Sokkelin kivitystä. Päättäväinen sissi. No joo joo. Ei se mitään. Surkea töihinottaja. Ei tunne. Saako pitkään kellua? Ei. Ei se mitään. Siis saako vai eikö saa? Ei. Ei se mitään. Pikkaselle hullua. Kyllä se niin hyvin meni, että pakko antaa 9,5 pistettä. Kyllä, kyllä. Antakaa itselleni hirmu isot kädet. Mutta otetaan pienet treenit vielä, ettei totuus pääsi unohtumaan. Pitäkää sananmuunnokset henkissä ja elossa, nimittäin se on katolla. Tällainen verbaalinen luonnonvara vai miksikä helvetiksi ne nyt kutsuvat? Kansanperinne. Se on vähän niinku rössypottu, mutta ei kuitenkaan. Anyway, harjoitellaan perässä. Muistellaan harjaa! Ja kaikki ne peitteli, vientäjän suri, psykiatri, se kysyjä puri. Ai ai, ja nyt tälle leidille, jolla oli punaiset silmät, lähdetään rapioihin, lähtö huoltista hyväksytty. Jee, jäkivaa!